Olen Juha Tuura tuolta pohjoisesta ja harrastan tietenkin kanakoiran metsästystä, kun tämmönen kordonisetteri tässä Hihinannokassa ja olen harrastanut kanakoiran metsästystä jo aika monta vuotta. Aloitin noilla mannermaisilla kanakoirilla, silloin oli ensimmäisiä kanakoiran hommasin, niin se oli Münsterin sees ja niitä ehti olla pari kappaletta ja oltiin tossa hyvän kaverin kanssa Käsivarressa metsällä. Ja Antilla oli sitten tämmönen mustakoira, niin hän katsoi, kun se meni siellä tunturissa hienosti ja haki sopivan laajasti ja löysi niitä lintujakin oikein mukavasti, niin ajattelin, että joskus laitan vielä tuommoisen mustan koiran ja niinhän tästä tuli semmonen laitettua. Kordonisetteri on oikein mukava kotikoira ja lapsiystävällinen ja perheystävällinen. Niin kuin nämä lintukoirat yleensäkin, että jos hyvää seurakoiraa haluaisi pelkästään, niin kyllähän se kannattaisi lintukoira laittaa, eikä mikään muu. Ne on niin mukavia kotona ja kordonisetteri on luonteeltaan niin oikein lepposa ja tasalaatuinen. Ne on niin sanottuja semmosia, sanoisinko täyspäisiä koiria, että tuolla kun ensin liikkuu tuolla kylillä ja tulee muitakin koiria vastaan, niin ne on käyttäytyy korrektisti ja sitten kanssa on helppo niin kuin elää ja olla tuolla ihmisten ilmoilla ja sitten kun päästään tosi toimiin, eli mihin tämä kordonisetteri on niin kuin jalostettu, eli seisovaksi lintukoiraksi. Ja tarkoitushan sillä on sitten niin kuin lintuja metästellä ja saahan sillä muutakin riistaa, niin siinä se on ainakin osoittautunut oikein mukavaksi ja toimivaksi koiraksi. Pitää hyvin siellä metsässä tai pellolla tai tunturissa niin yhteyttä, se ei hukkaa isäntäänsä, että sitä ei tarvitse, kun se löysää irti, niin seuraavaksi soittaa Yleisradiolle, että koira on hävinnyt, niin se koira kyllä pitää huoleen isännästään ja sitten mikä on niin kuin hyvä asia, niin se on luontaisesti tapahtuu se linnun etsiminen ja sitä kautta se linnun seisominenkin, niin se ei tarvitse kauheasti sitä metsästyspuolta opettaa, että ei meitä niin monta vuotta tuskaillessa sitä, että tuleekohan tästä mitään, että kyllä ne niin kuin siinä mielessä hyviä pelaavia koiria on ja sitten kun vain perustottelevaisuuden opettaa, että mikä helpottaa sitten tämmöistä niin kuin arkipäiväelämääkin, että se koira seurailee nätisti siinä sivulla ja kulkee mukavasti ja sitten tottelee muutenkin siellä metsässä ja niin sen kanssa kyllä pärjää ja on helppo elää ja olla ja se on jalostettu minusta. Alkuperäinen paikka on tuolla Skotlannissa, niin se kyllä on niin kuin soveltuu kuin nenäpäähän tänne Suomen olosuhteisiinkin. Että kestää kylmää. On tuolla ollut joskus oikeinkin kylmissä olosuhteissa tuolla pohjoisessa. Eikä se siitä ole moksiskaan. Turkki on näillä metsästyslinjasilla niin ne sopivan lyhyt ja helppohoitoinen, että sen kun pyörähtää tuolla mettässä, niin siellä ei ole 5 variksen pessää matkassa, että se turkki pysyy hyvin puhtaana ja on kaiken puolin niin helppohoitoinen noinkin on muutenkin. Ja luonne on oikein hyvä, että on kyllä ollut tosi tyytyväinen, että metsästyskäyttöösi alun perin hommasin ja niin kuin tuossa tuli mainittua, niin kyllä se näihin niin muihinkin hommiin käy oikein mainiosti. Että tässä nyt tuntuu olevan näitä hajuja, niin koira tässä käyttelee nokkaansa ja
kattelee, että mitä täältä saattaisi vaikka löytyäkin. Ja sitten eihän se rajoitu pelkästään näihin niin linnun pyytämiseen, että kortonisetterillä voi metästää vaikka jäniksiäkin, se seisoo niitäkin ja jäljistää vaikka haavoittuneita eläimiäkin, että nokka toimii ja muuten, että oikein mukava. Eihän näitä sillä lailla kannata niinku kauheasti vertailla, jos näistä englantilaisista kanakoirista puhutaan, että meillä on englanninsettereitä ja irlanninsettereitä, punaisia ja punavalkoisia irlanninsettereitä ja pointtereita, että mitä niissä on eroja, että kyllä niin itsekin harrastanut kokeissa käyntejä ja koehommia, niin, niin ihan siinä ne menneekö ne muutkin koirat, että jalostettu on siihen malliin, että voi käydä kyllä kokeissakin, jos sitä puolta haluaa harrastaa. Ja onhan näillä käyty äkilityhommissakin, että monipuolinen koira on kyllä. Joo, ollaan tullut tänne maastoon, nyt on marraskuu ja vähän tänne harmaa päivä ja lähdetäänpä katsomaan tämä kornonisetterin kanssa, että mitä tapahtuu, kun toivottavasti saadaan lintu tuonne nokan eteen, että miten se niin käytännössä tämä homma toimii. Ja löysetään koira irti ja sitten ei muuta kuin hipsun kipsun sinne koiran perään ja antaa koiran hoitaa homma. Hienosti. Hyvä.